Strategian puristaminen yhdelle sivulle on osoittautunut killeriksi. Yli 100 projektia on takana ja poikkeuksetta on ajatusten laatu noussut. OnePager on uuden tekijän väline, joka fokusoi toiminnan uuteen kasvuun. Se kertoo suuren tehtävämme, eli mission ja vision. Se määrittelee läpimurtoalueet sektorin, johon panostamme. Ja OnePagerille tulee myös konkreettiset seuraavat tavoitteet. Lopuksi strategia kiteytetään kahteen sanaan. Näin strategia muistuu. OnePagerin hyöty tulee siitä, että se pakottaa yksinkertaistamaan monimutkaiset asiat ja priorisoimaan tekemiset. Ja yhdessä pohtiminen johtaa omistautumiseen. Kun strategia on yhdellä sivulla, sen ketterä päivittäminen matkan aikana on helppoa. Vain jatkuva uudistuminen on nykyään turvallista.